Niin mä otan tästä vähän tällaisia, nämä on tämmöisiä kalterimuodostelmia tässä. No niin, täällä sataa jäätä. Omalla vastuulla voi mennä. Se vähän ikävää on, jos jäävuori putoo päälle, mutta se on semmoinen ainutlaatuinen kuolema, kun jäävuori putoo päälle. Tossa näkyy tuonne ylös menee tollasia syviä. Tää on niinku urkupilli täällä sisätilassa ja sitten täällä on perältä löytyy vielä lisää tilaa tuolta onkaloista ja tossa onkin sitten jo näkyy ulkopuolta. Aleppaan menin ostamaan kerran salaattitarvikkeita. Ja mä sitten otin kurkkua, tomaattia, jäävuorisalaattia ja menin kotiin ja sitten mä rupesin sitä jäävuorisalaattia. Jäävuori. Se lähti siitä. Sehän sopisi hienosti Töölönlahdelle jäävuori, koska siellä ei ole miesmuistiin ollut kyllä jäävuorta. Mä koikin googlettaa ja siellä täällä, että olisiko myytävänä missään jäävuoren tekokoneita, niin ei ollut. Joten se piti ihan yksinkertaisesti itse lähteä niin kuin suunnittelemaan alusta loppuun saakka. Mä oon tehnyt tommoseen boksiin. Siellä on pumppu ja siellä on letkun päässä on sitten suoratin, joka suorattaa tätä humusta pois, että se tulee suurin piirtein kirkkaana tää vesi. Ja sitten se pumpataan tällaiseen suuttimeen. Se letkua myöten tulee tällaisen suuttimen. Ja suutin on tehty 2 millin injektioruiskusta. Ja tässä tulee vettä sellainen, olisiko sellainen 1,5 litraa minuutissa, eli se tietää 1,7 kuutio vuorokaudessa. Sitten kun se lähtee pintaa pitkin valumaan, vaikka olisi kova pakkanenkin, niin se ei ehdi jäätyä kunnolla, koska tässä aineen olomuoto vaihtuu nesteestä kiinteäksi, niin sen pitää luovuttaa paljon energiaa. Tässä näkee selvästi sen, miten kun vesi tulee sellaisena hienona sumuna tuohon jäänpintaan, sitten se tuuli jäähdyttää sitä nopeasti, niin tähän kasvaa tämmöisiä pieniä nystyröitä. Luontohan tässä sen työn tekemään on vähän jeesannut vaan luontoa tässä, näin tarjonnut vettä ja sitten luonto luovuudellaan sitten hoitanut lopun. Mitä on luovuus? Se on äärettömän hankala. Ja voidaanko luovuutta opettaa? Mutta se, että luovuutta ei välttämättä voida opettaa, mutta sitä ei välttämättä tuhottaisi. Heti lapsille annetaan kännykkä pois. Tik, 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 tik. Sieltä hävisi luovuus. Aikuis niin kuin toinen toiselle yritetään laittamaan, niin kuin tasapäistetään. Sitten jos joku tekee vähän eri tavalla, niin onko tuossa mitään järkeä? Oletko sä tehnyt oikeaa työtä koskaan tai jotain semmoista? Voi tietysti kysyä, että määrittele oikea työ, mikä se on. Voihan sitä tietysti kaiken aikaa istua pytyllä ja puhua paskaa. Niin. Sieltä se aina pulpahtaa, se on joko ääni tai ihmiset keskustelevat. Tässä voi olla ihan mitä tahansa. Se voi olla kokemusmaailma tuolta sisältä. Sitä on aika vaikea kertoa, että mistä se tulee. Vaikkakin silloin, kun mä haluan keskittyä, mä hirveän tarkkaan kuuntelen ulkoa kuuluvia ääniä. Jos mä ratikalla liikun tai kävelen liikun, mä keskityn siihen, mitä ääntä mä kuulen. Nyt sieltä kuuluu lapsen pieni kirkaisu. Ahaa, siellä ratikka meni jossakin risteyssä. Keskityn hyvin tarkkaan, mitä ääniä kuuluu, mutta se ei liity tähän taideteokseen, vaan se liittyy ihan puhtaasti tällaiseen keskittymisharjoitukseen. Sitäpäs ihmiset tykkäävät näistä minun teoksistani. Kiitos käynnistä ja tervetuloa uudelleen. Se lähti ehkä sillä tavalla. Se on niin kuin vaikea muistella, mikä siinä oli se, mutta mä olen yleensä ympäristössä havainnut erilaisia asioita, joita niin kiinnostaa niin lähteä laajentamaan sitä varsinaista ympäristöä, että semmoisena niin teknisenä ympäristönä tai käyttötavarana tai jonain muuna. Esimerkiksi tässä uusimmassa teoksessa se ilmenee aika hyvin, että kun mä kuulin, yksi nainen huusi kovalla äänellä, mutta kun se ääni tulee sieltä ikkunasta, koettako tajuta, se tulee siitä ikkunasta, niin mä jään miettimään sellaista sanomaa, kun sanotaan ääni tulee ikkunasta, vaikka varmasti sehän tulee sitten ikkunan sisältä, siellä sisällä tapahtuu ja se tulee ikkunan aukosta ulos. Niin mä läksin ajattelemaan, jos laitettaisiin se ääni siihen ikkunaan, eli se kuuluu ikkunasta, eli siitä lasinpinnasta,
Ja sitten läksin kehittämään tätä systeemiä, millä tavalla minä saan värähtelemään sen ikkunapinnan. Tänne laitetaan ääntä, niin täältä ei kuulu mitään, mutta se ikkuna, se toimii kaiuttimena. Sinne voi sitten laittaa ihan mitä ääntä haluaa sitten. Tämä tulee niin kuin näyteikkuna, jos on 2 näyteikkunaa vierekkäin ja siellä taustalla ei kuule ratikka. Niin nyt jos stereofonisesti äänitetään ratikan ääni, niin se kulkee se ratikka sieltä ohi, vaikka ratikka ei ole olemassakaan siinä lähittelyssä. Siinä voidaan laittaa erilaisia vaikka kirkon kellon ääniä, vaikka Lontoosta otetaan sellaisia ääniä, ihan mitä tahansa, rupattelua. Ihan mielikuvitus on sitten siinä rajana. Ja jos mielikuvitusta riittää, niin rajahan ei ole olemassakaan. Pitää olla intohimoa. Intohimo on erittäin tärkeää, että se paneudutaan joka soluun. Että siinä kun se uppoudutaan sen tekemiseen, ollaan sellaista flow-tilassa. Kaikki niin kuin ympäriltä katoaa ja häviää ja keskitytään pelkästään siihen tekemiseen. Siinä ei tarvitse muuta kuin pitää huolta siitä, että syö ja nukkuu. Tällaisen taiteen tekeminen, niin se edellyttää aivoilta jumalattoman paljon. Eli pystyy keskittymään siihen asiaan, ja koska aivot on ihmisille se tärkein väline. Keholla ei ole mitään muuta tarkoitus kuin tuottaa aivoille energiaa. Aivoista on pidettävä huolta. Row man row. Tällaisella säällä ei tämä soutaminen oikein onnistu, pitää ne kesää odottaa. Samalla kun kesää odotellaan, niin odotetaan myös tämä, että laitetaan takaisin tämä mun vesimylly tuohon tuottamaan sähköä kesän ajaksi. Nyt tämä on niin kuin tuo jäävuori on tämä voimalaitoksen tilalla ja siinähän voi ladata sitten oikeasti kännykkää ilmaiseksi, eikä mene sähkösiirtomaksua, koska se on niin lähellä, ne ei viitti sähkösiirtomaksuakaan ottaa siitä. Vesivoimalaitos, se on aiheuttanut tietääkseni, mitä mä oon jutellut ihmisten kanssa, niin 5 suhdetta ja 3 lasta. Eli tarkoittaa siis sitä, että voidaanko minua syyttää parittamisesta. Jos ne on kohdanneet siellä, heidän on lapsia tullut, niin ei.